Niin. Me lähdetään nyt. Mitä? No tuolla lähdetäänpä nyt. Minä nyt tässä synnytään, mutta kävellään sinne. No niin, anna tulla. Jaksaa. Ponnista. Se ei niin huua ollenkaan. Ei naiset. Eikä kiroile. Näin ei kuulla. Kuuluuko se sen kävellessään sinua? Nyt on niin vähäksi aikaa maa. Nyt alkoi heikottaa vähän. Kuka ei auta. Vähän ne kattoo, että no. Pitääkö meidän tuolta nyt tuolta pois? Pitää. Kertaa kai. No. Leijonat ja seurauksen. Oi. Tuuppa nyt. No niin, nyt tulee. No muut vaan kattoo siinä. Kyllä se ponnistelee. No niin, nyt. On tuolla kaukanakin kattoo tuolta päin, että... Kelmuun pakattuna. Siellä jo jalat sätkii tuossa. Toiset kattoo vieressä. Siellä kato. Joo. No niin, minä tästä nousen. Kiitos. Oho, siinä on. Tuo vielä saada kuvaan tuo... Mikä hitto toi on? Afterbirth. Kato. Se on ihan valmis. Joo. Minä uusin. Just sinne. Äiti kattoo tuossa. Nyt se ihmetteli, missä mä oon. Tää on paljon valoisampi paikka. Se yrittää heti nousta yli. Oli nyt se tuli. Se purrutta tässä. Se ehkä purassa. Syntymä humalassa. Ja vähemmästäkin. Sitä ja harja ja kaikki. Kaikki on. Ei ihan heti on. No niin. Oi. Nyt.
Oh. Hyvä. Harmi, kun tuossa on ruohotukko vees. Pystyykö joku heittää mulle siltä, tai antaa semmoisen kameratuen, semmoisen pussukan sieltä etupenkkien välistä just. Haluatko Marianne sitten kuvia sinne? Oho. Onko se pistä? Pitkät honturot jalaa. En kaaju. En halua enää kaatua. Kato. Kunhan seisaltaan pysyy, niin se on jo puoli voittoa. Eikä ole tulossa leijonia toisella puolella just nyt. Ei oo mitään. Liian karolta. Mihin mä laitan? Kelpas. Yllättävän iso se koko syntynyt. Joo. Hienosti pysyy. Kunhan seisaltaan pysyy, niin se on jo puoli voittoa. Eikä ole tulossa leijonia toisella puolella just nyt. Ei oo mitään. Liian karolta. Mihin mä laitan? Kelpas. Yllättävän iso se koko syntynyt. Joo. Anteeksi,